Mä kuvailen varmaan eri paikoissa, mutta joo, eka vlogi ja eka muuta. Ulkona hieno sää. Mä en oo ennen tehnyt näitä ja mä ajattelin, että tää voisi olla ihan hyvää, ihan siistiä touhua. Halo, onks tälläkin tää kotona, niin voi puhua. Ei kai mulla muuta. Ei kai muuta. Moi. Moi. Mä ajattelin pitää tämmöstä maskia paperia päästä. Jos mä teen näitä vlogeja enemmän, puhuks mä tämmöisellä äänellä? Mutta miksei? Voi olla, että en, mutta... Tai mun... Mä varmaan editoin tätä videota. Tällä tyylillä tehdään videoita, mutta... Mutta täytyy katsoa ja se... En tiedä kumman ääneitä, mitä mä jatkossa puhun pois, mä tehdään tätä kimmän äänellä ja nopeasti mä... Pois mä sanon täällä. Mutta joo. Ei vittu. No niin. Tää ruveta tekemään näitä Videoita, että mä oon tosiaan tehnyt näitä erilaisia videoita. Mä oon tehnyt kaiken maailman. Ja sit mä oon Mä ajattelin kokeilla tämmöstä vlogailua. Ja tilatkaa ihmeessä mun kanava ja jos haluatte, ei mulla mitään odotuksia kyllä. Vlogin tekoa ja naapuri tuli pihaan. Ei kai mulla muuta. Puh!